No niin, tervetuloa toista kertaa, Peter Fredman. Morjesta. Kiitoksia paljon ja kiitos kutsusta. Eikä tästä ihan kauan alku nähtiin, eli ajeltiin tuonne Rauman Lappiin. Uhrauduttiin hallituksen kokoukseen, koska siellä oli Fredman Group, merkittävä noin 30 miljoonan fast moving consumer goods-yhtiö, jonka hallituksessa minä, jonka omistajana sinä olet vielä, niin olimme pääomistaja Corona Investin kanssa päätyneet tämmöiseen tehdasmodernisointiin ja hyvinhän ne robotit siellä kulki. Kyllä, ehdottomasti oli hienoa nähdä, kun homma toimii ja iso investointi pääsee niin kuin siinä mielessä tai käynnistyy ja aika näyttää, että miten hyvin ne laskelmat sitten piti, mutta onhan se suunta, mihin nyt mennään koko ajan, että automatisoidaan ja tehostetaan niin paljon kuin pystytään ja siihen löytyy jo hyviä keinoja, mutta totta kai ihmiset on se kumminkin se tärkein voimavara siellä, mutta se yhdistettynä tämmöiseen automaatioon ja robotiikkaan ja muuhun, niin homma kyllä kehittyy eteenpäin. Joo, ja tässä taustaksi tässä edellisessä jaksossa, jossa vähän puhuttiin Suomen näistä kehityshaasteista ja vähän niin kuin minkälaista järjestökenttää siellä on sitten omistajan aktiivisen omistajuuden ääntä edistämässä, niin homma eteni siis sillä, että kutsuit mut sinne perheyhtiösi hallitukseen ja nyt sitten couple of years later, niin ihan ollaan tässä samassa hommassa, mutta omistajuus on muuttunut ja kyllähän se yrityskin on muuttunut. Tämä on niin kuin tavallaan hienoa katsoa sieltä vähän niin kuin omistajan hyllyn vierestä siellä hallituksesta asioita, että paljon ollaan tehty asioita siellä. Ehdottomasti joo, ja itsellä on tietenkin omana intohimona niin kasvuyrittäjyys ja kasvuyhtiöt ja niihin keskittynyt enemmän tänä päivänä ja totta kai Fredman Groupista halutaan myös kasvuyhtiö ja kasvustrategia siellä on käynnissä. Joo, ja siellä on tapahtunut rakennemuutoksia, omistajamuutoksia ja sitten tavallaan vienti on musta tosi aina hienoa, kun suomalainen yritys pystyy myymään esimerkiksi Saksan markkinoilla laajentumista ja tuotteet on muuttunut ja sitten brändäyspuolella se on ollut aika nerokas se tavallaan sinun hienon nimesi käyttäminen siellä top-brändinä, että musta sekin tavallaan on ollut aika hienoa ja niin pitkälle ei ole menty. Mäkin yhdessä hallituksen kokouksessa ehdotin, että kopioidaanko tämä Tokmannin strategia, että mistä Fredman neuvottelee saksalaisten kanssa. Tämä ei ainakaan vielä lämmennyt tälle. Ei ole vielä lämmetty, mutta ideahan oli loistava. Joo, mutta hyvin toimii mun mielestä brändistrategia. Ja ehkä tämän jakson aihe voisi olla, että tavallaan nyt kun pääsit tänne verokalenteriin sitten tämän osittaisen omistajatransformaation osana, niin että mihinkäs sitten olet allokoinut tästä Fredman Groupista vapautuneita pääomia, niin ehkä yksi vastaus, että olet tämmöisen, voisi varmaan sanoa family officen muodostanut siitä vapautetulla osapääomalla. Näin on kyllä ollut suunnitelmissa, että se päivä kun sitten koittaa, niin ehdottomasti lähdetään systemaattisesti rakentaa sitten jatkoa ja toki Fredman Groupissa edelleen silleen merkittävänä vähemmistöomistajana toki, mutta aktiivisesti hallituksessa ja omistajastrategiassa, mutta sitten sen lisäksi niin on sitten Fredman Capital, johon nyt sitten keskitetty niin kuin suorat tai omistukset niin kuin varsinkin listaamattomiin yhtiöihin ja sitten seuraavaa polvea otetaan mukaan koko ajan. Joo, mullakin on holderi, mä nimesin sen DCM Capitaliksi, enkä miettinen kapitaaliksi sinänsä, siis joskus vitsailen, että jos mun suku Aravit tässä rikkaina mietti sinne niin kuin Henston sijasta, niin asiat olisi hyvin, mutta ei se taida nyt kyllä toteutua, että terkkuja vaan Mario mietti sille ja kumppaneille, että taisitte voittaa tämän pelin. Mä luovutaan jo nyt. Mutta onhan se hyvä olla tavallaan niin kuin omistajuuden työkaluja ja semmoinen osakeyhtiö oli se sitten pieni tai iso niin se on kätevä. Siis tällainen niin holding-yhtiön muodossa on vain käytännöllistä tehdä sijoituksia ja sitten se omistaminen mä oon tässä niin kyllä oppinut, että se ei ole ikinä niin kuin itsestäänselvyys, että kun jotenkin mun mielestä vieläkin tuntuu, että Suomessa ajatellaan, että se on semmoista kupongin leikkaamista ja osakesalkun päällä istumista, kun se oikeasti on sitten niin kuin hyvinkin kädet savessa menoa, niin tossahan sitten pääsee, ja sulla on tämmöinen business to consumer fetissi vielä, niin että kun monethan Suomessa haluaa sijoittaa yrityksiä, jotka palvelevat toisia yrityksiä, että tämä on niin tämmöinen B2B, eli business to business strategia, niin susta löytyy ihailtavaa
ihaltavaa, ehkä jopa idealismi, että sä haluat sijoittaa suomalaisiin kuluttajia palveliin konsepteihin. Että. Joo, se on tietenkin ehkä poikkeus siinä mielessä, että kunnioittava poikkeus. Niin, mutta siinä on joskus muutkin kysynyt tätä, niin totta kai pitkä historiakokemus FMCG-tyyppisestä niin kuin brändituotteista. Consumer goods, mitenkään nopeasti liikkuvat kuluttajat. Niin, kuluttajatuotteet, sen tyyppiset niin kuin brändi- ja jakelukanavat toki päivittäistavarakauppaa ja retailia ja Suomessa ja maailmalla. Mutta eli kokemus on yksi asia, mutta kyllä se ehkä myös se mukava haaste, mikä siinä on, että niin kuin uusien brändien rakentaminen on niin kuin äärimmäisen vaikeaa oikeasti. Ja se, että sä pääset vaikka nyt Suomessakin päivittäistavarakaupan hyllyllä, niin se on todella pitkä matka, koska täällä on 1 tai 2 nykyään käytännössä, niin se ei ole helppo tarina, mutta haasteet on mukavia mutta mitä muuta siinä on, niin toisaalta miettin aina sitä, että joo, B2B on ehkä yleisempi, mutta kyllä niin kuin kaikki tiet johtaa loppujen lopuksi sinne kuluttajaan, että vaikka, olko se vaikka armeija, puolustusvoimat, niin kyllä nekin palvelee siellä niin kuin sitä yksilöä ja yhteiskunnan niin kuin yksilöitä, että sitä ei vaan mieti asiaa näin. Joo, mutta otetaan sitten muutamia sijoituksia. Sitten toki ehkä tämmöisenä varoituksen sana, että omistajuushan on pääasiassa pääomistajan hommia, mutta on niin sanotusti cap tableissa, eli aktiivisena sijoittajana useissakin hankkeissa, niin käydään nyt rohkeasti niistä puhumaan, mutta semmoisella varoituksella, että sitten muillakin omistajilla voi olla niin kuin eri näkemykset. Tämä nyt ei ole mikään virallinen käsitys näistä firmojen strategiasta. Mutta otetaan vaikka fiksu ruoka, niin siinäkin siis pätee se, että vähän niin kuin aloitettiin, eikö voisi sanoa tämmöisellä niin kuin, tai no selipä itse, eli se transform. Niin, joo, siinä on hieno yhtiö, startuppi, joka on jo tullut niin kuin, nuoren, ei nyt aikuisen, mutta ehkä teini-ikää jo, mutta hienot founderit ja vahva eetos taustalla, että niin kuin, hävikkiä, ruokahävikkiä, muuta hävikkiä niin kuin vähennetään niin paljon kuin pystytään. Eli tämmöisiä niin kuin parasta ennen lähentyviä päivämääriä tai muuten pakkauksia, vanhoja pakkauksia, jotka muuten toimii ihan loistavasti, mitä ei niin kuin sitten normikanavia kautta pystytä myymään, niin myydään niin kuin onlinein kautta. Ja siellä on käytännössä niin sitten moni miettii, että jääkö sieltä hävikkiä, mutta sieltä ei jää mitään hävikkiä, koska siinä on dynaaminen hinnoittelu, eli se menee sitten vaikka sentillä joku tuote, ja sehän kiinnostaa kuluttajia, koska sä saat niinku hävikkiä vähennettyä ja halvalla ostettua, niin se yhtälö on kohtuu hyvä tämmöinen business liikeidea. Ja nyt voisi sanoa tämmöinen tukkukaupan punalaputus. Eli käytännössä joo, ja logistiikkaahan se on hyvin pitkälle myös, ja eriä kyllä löytyy, että se ei niinku lopu. Ja toinen nyt sitten uusi, mitä siellä on tehty, niin ovat oikeasti haastamassa niin kuin ison haasteen edessä, eli ensimmäinen kivijalkakauppa avattu Espooseen, ja siinä onkin sitten tekemistä, mutta alku on ollut todella, todella hienoa kyllä. Joo, siis onhan näissä, Fredmanillakin meillä on siellä Raumalla, siellä on semmoinen factory shop, että siis aina niin kuin mahdollista tuoda se fyysinen kanava, ja tavallaan se ei ole aina niin iso juttu, kuin ihmiset ajattelee, ja tavallaan mun mielestä tämä puhdas verkkokauppamalli, niin siis kyllä tämmöinen niin kuin, outlet-tyyppinen homma monesti toimii, kun se ei niin kuin lähde niin kuin överiksi. Tässä tietysti voi lähteä överi. Eli lähdetään haastamaan Suomen hyvin keskittynyttä kauppakanavaa, niin siinä on monella tullut kyllä turpiin siinä matkan varrella. Mutta. Kyllä, mutta ja tässä on vielä se mikään poikkeavaa, että niin kuin online retail-tyyppinen liikeidea on viety sitten maailmalla, että Hollanti ja Belgia ja siellä on niin kuin, niitä on kumminkin kohtuu vähän viimeisen 10 vuoteen tai 20 vuoteen ja sekin on hieno saavutus. Mutta joo, tämmöinen niin kuin omnikanava tai molempi parempi, niin katsotaan mihin se nyt johtaa. Hyvältä näyttää. Joo, mutta mun mielestä aivan mainio. Näistä siis ei ikinä tiedä, että itse on niin kuin tavattoman huono näissä privaattisijoituksissa, että älkää mua kutsuko yhtään mihinkään, että se voi jopa korreloida negatiivisesti miettisten rarin kanssa, että mä tykkään vähän isommista sijoituskohteista sitten, että sitä on muuten pirun vaikea sitten niin kuin aikaisen vaiheen niin kuin käyrää haistella, että
sekin on kunnioitettavaa oli sitten ihan missä vaan. Että. Ja sitten ne dekit on niin kauniita kaikille, että sitten siinä saa olla tarkkana, että ei rahoja viljetä sitten niin kuin hommiin. Mutta sitten otetaan vaikka toinen, eli sitten sulla on tämä, no itse kävin tuossa Norjassa ja Levillä pysähdyttiin ja sitten mä muistan, että sullahan oli se Levi Black ja sitten katsoin, että soitin sulle, että olisiko siellä tilaa ja sanoin, että tervetuloa, mutta tällä kertaa vähän nöyremmin majouduttiin siinä, mutta eli yksi on tämmöinen jonkinlainen niin kuin leviviehtymys. Niin, joo, siellä on niin kuin 25 vuotta tullut käytyä, niin siinäkin paikka on tuttu, mutta on muuttunut aika lailla niistä alkuajoista. Mutta sä voisit kertoa se yhden tarinan tuosta meidän formulakuskista tähän näin, niin kuin, tai tehän sillä laitetaan tuonne sisäpiiriin erään Suomen menestyksekkäämmän formula-maailmanmestarin, näitä ei siis monta ole, niin Properteissa tapahtuu jänniä asioita, niin tämä on tämmöinen teaseri sisäpiiri keskustelu tästä. Joo, siis hospitality ylipäätään se on ehkä se mikä itseäkin kiehtoo, niin kuin majoitusbusiness ja ravintolapuolen business kokonaisuudessaan. Toki Lappi on tuttu rakas ollut sieltä 25 vuoden takaa, niin sitä kautta, mutta toi nyt oli, nehän on sattumoin summia ja sitten tämmöinen mahdollisuus tuli mennä mukaan, että se on käytännössä kiinteistöbisnistä, mutta osittain operoidaan sitä ja toki yhden toisen yhtiön kanssa ollaan myös siellä nyt sitten Lapissa ja Lappi on kuuma tällä hetkellä. Joo, ja jopa tämä Levin alue, joka kaikkien mielestä ei ole ihan sitä Lappia, niin sitten mutta se on musta tosi hienoa, että Suomesta löytyy tavallaan tämmöinen, kun vertaa vaikka Itä-Suomeen, joka sitten ikävä kyllä tämän Venäjän aktiviteetin vuoksi on niin kuin ottanut aika paljon turpiin, niin tuo Lapin alue niin kyllä on oikeasti siis niin kuin ihaltavasti aktiviteettia siellä. On se ja siinä kyllä hienoja asioita tehty aikoinaan, eli infrahan on isossa roolissa, että kun tiedämme missä saarekkeessa asumme ja Lappi on vielä kauempana sitten niin kuin väylistä, niin lentoliikenne on tosi tärkeä ja silloin tietenkin Kittilän kenttä, joka aikoinaan tuli Suomen puolelle, niin on mahdollistanut sekä Kittilän että Ylläsalueen, niin kuin, ja totta kai Rovaniemi sitten isona, niin sen kasvun, jota me nyt sitten nähdään. Joo, ja siinä kun mentiin sinne Norjaan, niin huvikseen mentiin siitä Haaparannan yli sitten Suomeen. Tavallaan siinäkin on se Ruotsin raja ihan merkittävä. Okei, ruotsalaiset on tehnyt rakennemuutoksensa jo vähän aikaisemmin kuin meet siellä. Nyt ei ole niin paljon populaa, mutta kyllä siitä pääsee yli. Ja mun mielestä toi väylähomma, niin tuossa kun keskusteltiin tästä Fantaan patikkaratikasta Petri Roinisen Jouko Jääskeläisen kanssa, niin sitten oli tämä Turun tunnin juna, niin siinä sitten huomautettiin, että kyllähän tämä oli niin kuin keskustelin tämän Matti Virtasen ja tuon kanssa tästä näistä raidehankkeista tunnin juna ja sitten tämä myöhemmin tämä Vantaan patikkaratikka, niin siinä sanottiin, että kyllä nyt ilman muuta pitäisi sitten se Norjan puolelle rakentaa se raideyhteys ja ehkä sillä länsimaisella leveydellä ja saada sitten se tavallaan se infra pystyy, niin sehän tukisi myös tämän alueen kasvua. Ehdottomasti kyllä. Ja nythän me saatiin myös Surjaniten linja 2 sinne, niin tavallaan siellä on sähköhuoltokin parantunut, siellä on niin kuin voisi olla teollista tuotantoakin saisi vähän paremmin sinne, että se on kyllä kova alue. No mutta tämä on oikein hyvää tämä majoitustoiminta, sitten vähän ehkä samalla kulmalla on tämä Bon Group, niin mitä se tekee? No siinä on mielenkiintoinen kyllä kasvuyhtiö ja mitä kasvua tähän maahan nyt halutaan ja eri toimialoilla ja tässä on ehkä hieno esimerkki nyt sitten, että 3 vuotta sitten perustettu nollasta, jossa ajatuksena, että niin kuin anniskeluravintoloita, ruokaravintoloita ostetaan Bonin kattobrändin alle, mutta ne toimivat omina itsenäisinä brändeinä, eli jo kohtuu kypsiä ja kassavirtaa tuottavia yhtiöitä ja viime vuonna esimerkiksi niin tuli 12 uutta ravintolaa, että siinä oli johdolla ja toki hallituksella kiire kyllä ostaa ja onboardata näitä mukaan sitten tähän kokonaisuuteen, mutta ideana siinä, että toki sitä skaalaa ja tuo saada sitten, että
hankinnoista ja henkilökunnan niin kuin, optimoinnista, niin kuin, että missä ollaan, kun on monta paikkaa, missä pystytään. Elikkä yliopistokaupungit ja sitten 5 suurinta resortteja, jotka on käytännössä aika pitkälle talviresortteja näin. Toki kesäresorttejakin löytyy. Ja sitä kautta kasvattaa, mutta ei pääkaupunkiseudulla niin kuin ainakaan toistaiseksi. Ja tietenkin iso muutos nyt sitten vähän tähän strategiaan oli sitten, että tämä Vanhainlinnan gruppi yhdistyi nyt ja tuli mukaan tähän kokonaisuuteen, joka toi nyt sitten sen majoitusbisneksen ja liiketoiminnan, mutta se tietenkin on sitten niin kuin omana ja sitten on tämä ruoka- ja anniskelupuoli niin kuin omana. Joo, se on kyllä tavallaan, mäkin olin tässä Mikko Alasaarella 50 tuolla Aulangolla, niin tavallaan musta niin kuin, tavallaan nämä Suomen vahvat niin kuin klassiset ei-pääkaupunkiseudun alueet mun mielestä hienoa, että ne niin kuin vähän herää, että se Itä-Suomi on niin kuin vähän suru puserossa, että sieltä Punkaharjut ja muut niin kuin kärsii, mutta niin kuin tavallaan tämmöiset, että ne on hienoa, että ne niin kuin herää. On, joo, ja totta kai toivoo Helsinkiinkin aktiviteettia ja heräämistä, mutta jos katsotaan Helsingistä niin kuin tunnin säteellä olevalla viuhkalla, niin on niin kuin mielettömiä paikkoja, mitä sieltä löytyy, että idästä Porvoota ja totta kai sitten Hämeenlinnan alueet ja ehkä Turkukin lasketaan siihen. Mutta missä niin kun, jos miettii maailmalla, niin tunnin siirtyminen johonkin vaikka ruokaravintolaan, niin se ei ole niin kuin mikään ongelma, mutta me tehdään sitä aina itse ongelma. Joo, näin se on, ja tavallaan nyt tämä tietysti lentoreitit on osittain nyt epämukavat, että Euroopasta saa tietysti aika hyvin syötettyä, mutta se Aasia joutuu kiertämään vähän ikävästi sen Venäjän ympäri sieltä Jäämereltä, että se tavallaan se oli niin kuin vahva linkki nämä niin kuin Aasian turistit. Toki sieltä nyt tulee kuitenkin, että tai se on kokonaan kuollut, että ne on valmiit näkee sen muutaman tunnin lisävaivan. Ehdottomasti, ja sitten se eksotiikka ja mikä heille niin kuin näkyy sitten Pohjoismaissa ja varsinkin Lapissa, mutta yhtä lailla niin kuin Järvi-Suomi on niin kuin tulevaisuuden kohde siinä mielessä, ja me tietenkin yritetään tehdä kaikkemme, että sitten tämä majoitus ja sitten ruokapuoli ja koko ravintolatoiminta olisi sitten vastaisi sitä niin kuin kysynnän tasoa, mitä haetaan, ja ei meidän tarvitse yhtään hävetä, että me ollaan kyllä niin kuin, meillä on aidot puhtaat raaka-aineet ja puhdas luonto ja fasiliteetit ja infrakin rupeaa olemaan maailmanluokkaa, niin kyllä meillä on siinä mielessä hyvä, että sitten vaan kunhan meidät tavoitettaisiin ja saadaan se, niin kuin se viestintäkanavat auki, mitä me nyt Lapissa nähdään, että siihen vaan menee oma aikansa, ja uskon, että sama tapahtuu myös Järvi-Suomeen tässä tulevien vuosien aikana. Joo, toi kulinarismi ja tavallaan siis tuosta muuten, kun oltiin siitä Fredman Groupista, heriytettiin se Jeff Stein, niin tavallaan sekin oli aika kunnioitettava kasvuhomma, että tavallaan markkinajohtajaksi muutamassa vuodessa tänne niin ravintolateknologiaan ja sen niin tietojärjestelmiin. Törmäsin muuten tuossa Helsingin yössä, niin laitoin rahaan viikolla tähän niin kuin luksuselämään tai niin kuin seiskakirjat. Ökyelämään. Niin olin ostamassa ökydrinkkiä, niin siitä tuli toi CGI:n aromitiimiä, ja sitten mä kyselin, että no mitäs menee, ja kiittelin, että se on toimii tässä niin kuin aromi logistiikka ja reseptiikka ja diagnostiikka ja oma valvontajärjestelmässä tosi hyvin itse asiassa, että niin kuin sillekin löytyy tavallaan niin kuin oikea koti. Sinänsä vähän sääli, että me ei olla enää sitä niin omistajana katsomassa, mutta siellä CGI:n sisällä siitä on löytynyt selvästi paljon lisäarvoa. Eli tämä on myös jännä, että sä oot sitten tänne keittiöpuolelle mennyt, että oot toki hyvä seuramies ja ravintola illallisille osallistuja, mutta oot niin kuin aina ollut kiinnostunut siitä tavallaan niin kuin ravintolan sisäisestä toiminnasta. Ehdottomasti joo, ja ehkä siinä yksi asia, mikä niin kuin Fredman Groupin hienous on ollut, että myös me ei vaan myydä tuotteita, vaikka puhutaan FMCG-tyyppisistä, niin elonkelmoa, mutta jos ei se niin kuin palvele sitä ruoan tekijää, kokkia siellä parhaalla mahdollisella tavalla, niin silloin me ollaan niin kuin hakusessa, eli se on ollut niin kuin kantava voima edelleen, ja silloin, jotta sä pystyt sen tekemään, niin sun pitää oikeasti ymmärtää, mitä siellä niin kuin asiakkaiden prosesseissa ja ruoan valmistuksessa niin kuin tapahtuu. Ja toki sitä kautta myös itse kohtuu kiinnostunut
ruoan valmistuksesta, mutta varsinkin eri teknisistä härpäkkeistä, millä sitä sitten tehdään. Ja se on kehittynyt aika lailla, vaikka siis yksi vanhimpia toimialoja ja kohtuu konservatiivinen edelleen, niin kyllä sinne niin kuin teknologia-avusteisia asioita tulee välttämättä, että se on ihan selvä. Mutta välillä sitten Karita Liina niin on ihan legenda siellä keittiössä ja mä en tiedä, sopii kotipöytäänkin, mutta siis tämä ravintolapuoli noin muuten, niin siellä löytyy kaikenlaista tosi pätevää porukkaa ja tavallaan tämmöinen huippukeittiö ja vähän niin kuin nautiskelu. Siis sitäkin mä nyt vähän toivoisin, että kun me ollaan niin itse ajatus lamas vähän sillä lailla, kun jengi niin kuitenkin köyhäilee ja siis ei mitään pahaa volttailussa, mutta sillä että niin menkää nyt vähän old school ravintolaa katselemaan toisiinne silmiin ja kertomaan huonoja vitsejä ja rakentamaan suhteita, että se on kyllä niin kuin tosi tärkeä osa ihmisyyttä. Ehdottomasti siinä on kyllä tapahtunut niin kuin paljon pandemian jälkeen, niin kuin totta kai itse pandemia-aikaa ja muuta kuin sulkiravintoloita, niin se oli niin kuin todella kriisi toimialalle, mutta se on niin kuin muuttunut kyllä tässä niin kuin se ruoan kuluttaminen ja toimiminen ylipäätänsä, niin, ja näin se menee. Siihen pitää niin kuin sitten mukautua, mutta kyllä tuossa niin kuin juuri nämä sosiaaliset ja tämmöiset niin kuin puolet kärsii nyt, että sen sijaan, että ystävien tai business-lounaiden ollaan fyysisesti hyvän ruoan ääressä ja jutellaan niin kuin hyvää sisältöä siihen liittyvää, mitä sitten tehdäänkään, versus se, että ollaan Teamsissa omassa pikkutoimistossa ja syödään ehkä sitten silloin, kun nähdään tarpeelliseksi tai näin, niin eikä tavata ihmisiä, niin meitä moneen lähtöä. Mutta jos katsotaan Ruotsia vaikka ja Tukholmaa, niin on niin kuin täysin eri tilanne siellä kuin Helsingissä. Ja niin kuin, että tarkoittaa, että siellä on kaikki ravintolat täynnä, siellä on elämää keskustoissa että kyllä meillä oli hyvä suunta ennen pandemiaa ja me oltiin jopa menty mun mielestä ohi Tukholmaan ja Tanskan tai ainakin samalla tasolla ja nyt me kyllä ollaan taas vähän takamatkalla. Joo, siis nämä ulkomaalaiset täyttää sitä, mutta on se niin kuin vähän nekin ihmettele, että missä sitä paikallinen porukka. Että siis oikeasti se verkottautuminen, niin mä en tiedä, totakin mä oon nyt ruvennut, siis niin kuin tuskastuttavan paljon kuullut myös hallituksen kokouksessa, niin tätä vibe-koodausta tehnyt niin kuin huolella, niin mä oon ruvennut tekemään sillä, että istun niin kuin muiden kanssa saman pöydän ääressä ja otetaan läppärit siihen. Siinäkin pitäisi keittää joku semmoinen, juodaan Red Bullia ja syödään pizzaa ja koodaillaan. Ja siis tämmöinen konseptikin voisi olla aika makea, koska siis niin kuin nyt tuskailen sen kautta, että miksei niin kuin työllistäviä yrityksiä synny, niin se kuitenkin vaatii, että siinä niin kuin fiksujen ja tavallaan jotenkin intohimoisen idean kehittävien tyyppien kohtaaminen, joka ei todellakaan tapahdu siellä somessa tai edes Teamsissa, että se vaatisi niin kuin tämmöisiä törmäyttämisiä, niin osittain se niin kuin Ruotsin menestys on sitä pääomaa, mutta on se kyllä niillä koko ajan se fiksu ja osittain rikaskin, jotka joskus on sama asia, niin ne törmäilee ja perustelee konsepteja ja pistää pyörittelee ja hankkii niille rahoituksia ja skaalaa ja luo uusia. Tämä on niin kuin tosi elintärkeää. Ehdottomasti ja ehkä tämmöinen yksi vinkki nuorille varsinkin, niin kyllä se, niin kuin se verkostoituminen ja onko varsinkin opiskeluaikoina, mutta toki sen jälkeenkin, niin on äärimmäisen tärkeää, missä kyllä niin kuin ruotsalaiset on parempia kuin me, tai tekevät ainakin sitä enemmän. Ja silloin niin paljon sitten myönteisiä vaikutuksia, onko se sitten työnhakua, uusia asiakkuuksia, uusia bisnesideoita, ihan mitä vaan, uusia tuttavuuksia, niin se rikastuttaa elämää kyllä tosi paljon, mutta me ollaan aika semmoisia vähän niin kuin insinöörityyppisiä tietenkin, että tämä aika, jos mä nyt menen tonne, niin onko se niin kuin kannattavaa ja järkevää ja arvoa tuottavaa ja sen sijaan menee vaan ja kyllä niitä oikeita piirejä löytyy sitten ajan myöden. Mutta sitten tuossa Morten Mikkosta haastattelin, hän oli niin kuin musta hyvä kirja, tämä Kasvun kaava, niin hän sitten oli oikein niin kuin välillä semmoinen klassinen suomenruotsalainen, että missä tämä meidän Strömsö
paikallisuus on täältä Suomesta kadonnut, mutta sitten hän niin siinä kirjassaan keskittyi siihen Piilaakson kellotaajuuteen, että tavallaan okei, ihmiset on tosi ahkeria ja tehokkaita ja yksiniittisiä, mutta sitten kun ne kohtaa, se tapahtuu niin paljon sitä kohtaamista ja se on niin vähän liian kylmänkin nopeeta, eli tavallaan, että susta ei ollut mulle hyötyä, että heippa. Tätä 30 sekunnin jälkeen. Mutta näinkin tapahtuu, mutta siis sitä kuitenkin tapahtuu semmoista niin törmäyttämistä ja sitten löytyy niitä fiksujen tyyppien porukoita, että niin kuin bisnesidät löytää toisille tai sitten pivotoidaan joku vähän sivuraiteille mennyt hanke niin kuin oikeaan kulmaan ja pelastellaan siitä tai tehdään joku tärkeä yhteistyökumppanuus, että niin kuin, kyllä se on niin kuin vaan pirun tärkeää. On ja kyllä mä ton allekirjoitan täysin, että niin kuin se kellotaajuus, niin kuin sanoit, niin kyllä sillä on iso merkitys, että saadaan asioita aikaiseksi ja kyllä tässä nyt on meidän kaikkien syytä katsoa peiliin Suomessa, että kyllä meidän niin jotenkin kellotaajuus on ehkä nyt vähän käy hitaalla ja etsitään, niin kuin, että mistä tämä johtuu ja syyllisiä ja nää, mutta niin kuin sitä omaa tekemistä ei ehkä sitten kriittisesti analysoida tai saatikkaan, että muutettaisiin sitä tekemistä, että kyllä. Ja totta kai iällä on merkitystä myös ja näin, mutta tästä tullaan nyt siihen niin kuin omistajien niin kuin vastuuseen ja tekemiseen, että kyllä niin kuin omistajien vastuulla on sitten valita ne totta kai kompetenssit, mitä tarvitaan vaikka kasvuyhtiöön, hallitukseen ja sitä kautta sitten operatiiviseen tiimiin ja varmistaa, että siellä sitten niin kuin tapahtuu ja toimitetaan. Ja tässä me ollaan kyllä oltu kautta linjan, onko sitten iso yhtiö vai pieni yhtiö, niin haasteen edessä, mutta sitten taas startup-tyyppiset yhteisöt ja kokemusta on niistäkin siellä tälläkin hetkellä, niin kyllä se kellotaajuus on aivan eri siellä. Ja jokuhan voi sanoa, että siellä mennään niin kuin överiksi, mutta jos otetaan nyt, Voltti tuli mainittua tuossa näin, just sain ilon kuulla Marianne Vikkulaa tuossa Boardmanin tilaisuudessa, niin kyllähän se vaan, että tehdään vaan. Sitten korjaillaan vähän taas ja taas mennään ja valtava drive. Et jopa se niin kun hänen esityksen menossa tulla jo hikiit. Ja tätä me tarvitaan. Joo, näin on mullakin siis kävi Slashissa, oli paras Slash muuten ikinä, niin siellä mut kutsuttiin eri standeille, niin Control Devin standille, jossa oli yksi entinen translinkkilainen töissä, niin ne kutsui mut sinne, niin sitten se Marianne Vikkula tuli niitä sitten halailemaan siinä, ja sitten mä sitten sellainen sanoin, että mä koodasin tämän Slashin lavan puolelle tämmöisen oman seeraamin, sitten se tsemppasi muakin, että hyvä Sami, tämmöistä Slash-henkeä, että siis tavallaan hän on vanhan Slashin toimari, ja sitten tämä niinku Miki Kuusikin, että tämmöinen niinku, tuplanero, mutta on se niinku hienoa, että meillä on tommosia tosi driven tyyppejä, jotka sitten niinku kasvu tosi mukavia, ja siellä se kävi niinku joka pikku startupin niin standilla juttelee mukavia, niin vähän sellainen vanhan niin Slashin toimarin roolissa, että ei ollenkaan ollut mikään sellainen pöröttävä Uber-johtaja, että vaikka varmasti on niin todella tiukkaset siellä työyhteisössä. Kyllä, just näin. Joo, mutta tämän tyyppisiä kyllä tulee koko ajan lisää ja tarvitaan, mutta sitten pitää myös muistaa sitä, että kaikista ei tule voltteja tai kasva noin kovasti, että pitää olla sitten sitä pitkäjänteisyyttä ja oikeasti sitkeyttä. Niin, ja sitten se tavallaan kamelisijoittaminen itse on tämmöisessä korilla kapitaalirahastossa, joka sitten tarkoitus ei olekaan niin tehdä tämmöisiä lifeline-tyyppisiä voltteja tai ouria, jotka niin superskaalautuu, ja koska sitten tavallaan tuon niin tämmöisen venture capital-mallin niin ongelmaat sitten vaan ne oikeasti muutamat helmet, niihin pistetään kaikki ja sitten ne muut saa niin pärjätä omillaan, kun sitten taas niin monesta saattaisi tulla tämmöinen niin 3 kertaa kasvanut homma, joka olisi ihan hyvä, ja sitten se tarvii vähän erilaisen sijoittajakunnan ja sitten sitä ehkä vähän niin pikkasen pidempään visiota. Kyllä. Jos sitten ei niin ensimmäinen pivotti mennyt kerrasta nappiin sen niin Miki Kuusen ja Vikkulain kanssa. Mutta sitten ehkä tuosta kansainvälistymisestä, niin sitten sulla on niin jonkinlainen siivu tässä Strand Propertiesissa, niin siinä on ehkä taustatarina siis semmoinen, että itsekin kollegat tuolla Translink Corporate Financeissa, jossa on partnerina, niin avustivat Buu LKV:tä löytämään Saari-partnersin sijoittajaksi, ja sitten tästä sitten tämä osa porukasta lähti pois, ja sitten ne lähti tuonne Espanjaan koronaa pakoon, niin siellä ne perusti tämän Strandin, ja tavallaan niin kuin vieraalla maalla suomalaiset niin kuin saivat aika niin kuin perinteisen kiinteistöbisneksen niin kuin lentää, eikö tämä on niin kuin se kasvutarina, mistä se on lähtenyt?
Kyllä, joo, juuri näin. Ja sinänsä totta kai kiinteistöjen kautta tutustunut siihen alueeseen, mutta muuta kosketuspintaa siinä mielessä ja muuta kuin olet käyttänyt palveluita aikoinaan, mutta tässä kiehtoi juuri tämä niin kuin KV niin kuin näkövinkki, että olet saaneet niin kuin hienon alun siellä ja se on erittäin kilpailtu tuo Aurinkoranta esimerkiksi Espanjassa, niin pystyvät silti tekemään, että totta kai siinä on tiimi isossa roolissa edelleen ja jatkossakin ja näin, mutta siellä on vielä tämmöinen niin kuin teknologinen näkövinkkeli, että pidän tämmöistä ehkä nyt disruptio, mutta ainakin tämmöisen niin kuin konservatiivisen, kohtuu stagnoituneen toimialan niin kuin muutoksista. Ja varsinkin, jos se on niin kuin vielä kuluttaja rajapinnassa oleva, niin niitä elementtejä siinä oli ja hyvä meininki muutenkin siellä, niin kiva nähdä. Ja nythän tietenkin myös Suomeen laajentuivat nyt ja tarkoitus laajentua edelleen muihin maihin. Niin ja mun mielestä näissä molemmissa sekä Strandissa että Buussa on kiehtovat sieltä, sitten kutitellaan se Suomen olemassa oleva niin kuin luksus kiinteistömarkkinasegmenttiä, jota nyt löytyy niin kuin sieltä Pohjois-Suomestakin, että niin kuin oikeasti hienoa, että löytyy semmoista tätä vapaa-ajan asuntoa ja muuta, jota niin kuin pärjää sillä aurinkorannikolla. Ei niitä niin kuin liikaa ole, mutta kuitenkin että se tukee myös tätä Suomen niin kuin vähän profiilin nostoa toikin toimiala. Joo, ja ei ne nyt sitten niille suomalaisille sillä aurinkorangassa myy vaan niin kuin ihan niin kuin kansainvälisille sijoittajille ja lama-asujille. Ja meillä on muuta siis oli kunnia olla tuon Nurmisen Mikon pöydässä tuolla Fibanin 15-vuotisjuhlalla, kun hän pokasi sen palkinnon. Siellä oli muuta Framerin Kim Väisänenkin siinä samassa pöydässä onnea vaan listautumisannista, niin että siis tavallaan tämä Hostaway, joka palvelee siinä tavallaan luksusvuokraamismarkkinaskin, niin on suomalainen innovaatio ja erittäin niin iso ja hyvin kasvanut firma. Ja nämä on molemmat loistavia esimerkkejä siitä, että onko siitä omistamista tai vuokrausta, mutta että tulee tämmöinen niin kuin applikaatio tai platformi, minkä kautta sit ympäri maailmaa ihmiset löytää, koska se on ollut se meidän ongelma, että niin kuin millä ne löytää Suomeen, mutta näitä kautta totta kai sitten koko maailma on auki, että sitten me kilpaillaan kaikkien kanssa, mutta se on niin kuin, musta tuntuu, että puhuttiin siitä Järvi-Suomen mökeistä ja oikeasti luksusluonnosta, niin nämä on sen tyyppisiä niin kuin palveluita, mitkä sitäkin auttaa, että siinä on niin kuin monta hyvää asiaa. Joo, ja mä vitsailen, että jos ilmastonmuutos jatkuu, mikä on tietysti ikävää, niin meillä voi olla semmoinen, että ainakin kesällä niin Suomi on vähän semmoinen pikku välimeri, että niin kuin tosi mukavaa saaristoa ja vähän niin kuin siis tosi hauskaa. Että niin kuin jotenkin vähän turhaa vähätellä, että meillä on mainitsen niitä saariikin täällä, että niin kuin toi Skarsgård, Meno ja Greftsiivat ja muut täältä, niin aina kun käyn Ruotsissakin, niin mä kettuilen, että meillä on niin kuin nämä hommat edenneet, tulisi tekin joskus tänne niin kuin lomalle, että homma on muuttunut, että kun ei täällä Tukholmassa edes ole tämmöistä löylyä, että niin kuin tämä baara bastuu, että niin kuin jotenkin siis pitäisi saada tämä pohjoismainenkin matkailu, että ihan hyvin olisi niin kuin Suomen profiili nostettavissa. Ehdottomasti, jos katsotaan Norjan kesää, sehän on niin kuin valtava menestys ja siellä on jo vähän liikaakin ihmisiä, että toki siellä on luontokin vähän erityyppinen, mutta meidän tunturit ja järvet ja saaristo, niin ihan mielettömiä paikkoja. Mä uskon siitä, että Välimeri siirtyy niin kuin Itämerellä. Itämerestä tulee uusi Välimeri tässä näin. Joo, kesähän meillä on niin kuin miellyttävä, että siis se on niin kuin aika optimi nyt ja sitten se on liian kuuma tuolla ja vedet loppuu tuolla Mannermaalla ja ne on vähän tukkasia yli kasvot kaulatettuja, mutta ehkä sitten tämä vuodenjohtajan vaihtelu, että sittenhän meillä on vähän sitä vajaa kapasiteettia, että talvi on vähän ylibuukattu ja sitten ehkä siellä etelässä siis kesä menee, mutta sitten ehkä itikat kiusaa tuolla Lapissa, että pitäisi saada tähän seasonalityin niin kuin vähän balanssia. No se on just näin ja totta kai kukaan nyt haluaa marraskuussa olla Suomessa, niin se on sitten yksi kysymys, että Welcome to Finland, you bad lass. Niin. Ja tämän tyyppisiä pitäisi tuoda, niin kuin Slash on loistava esimerkki, miten sit saadaan oikeasti sisällön kautta niin kuin ihmisiä tänne. Ja oli muuten, siis mä olin Googlen DeepMindin pöydässä, se oli, siellä oli nämä
koko Googlen älytiimin, että huippututkija tästä oli näitä huippusijoittajia ja mentiin sitten niinku syömään ne 6 ruokalajin luksus. Suomalainen ruokalaji, niin niillä oli niin viinikki, oli siis marjaviinejä ja ne oli niinku vähän britit siinä mun paikassa nyt yökkiin, mutta ne oli niinku tosi hyvällä fiiliksellä sillä, että this is pretty good ja siis niinku oikeasti näitä hommia voi niinku brändätä ja sitten lähti yksi semmoinen aika rikas äijä lähti sitten sen Slash-viikon jälkeen Pohjois-Suomeen, että siis niinku oikeasti ja sitten se oli niinku se juttu, että nyt niinku mentiin, se oli ollut siellä edellisessä tapahtumassa tuolla Keski-Euroopassa ja tuli sitten Slashia, mutta siitä sitten niinku lähti sitten vähän kahtelemaan revontulia tai mitä ne tekikään sitten siellä Pohjois-Suomessa. Joo, ja se on kyllä, vaikka me mietitään monesti, että no mitä siellä nyt on katsomista, että lunta ja nää puhdasta lunta, mutta suuri osa maailman ihmistä ei ole nähnyt puhdasta lunta ikinä. No. Ja lähdetään ihan perusasioista ja hyvät ruuat ja ehkä marjaviinit, mutta musta sekin koko ajan se nousee pohjoiseen päin se viinirajat, että mistä sitä tietää, vaikka 20 vuoden päästä meillä olisi loistavat viinit, ei marjaviinissä mitään vikaa. Joo, ja se veti se sommelieri, sen siis ihan jäätävän hienosti sellainen, ja täällä on pelkästään suomalaisia raaka-aineita full fucking stop, paitsi siis kahvi, siinä sillä tämä nyt ei taivu tästä, mutta että se oli tosi hienoa, että se oli, kaikki oli mietitty. Ja aika monessa fine dining annoksessa on jäkälää nykyään, ja syödään jäkälää fine diningissa, eikä sitäkään uskonut 10 vuotta sitten ehkä tai 15. Että. Joo, mutta siis on tämmöinen puhdas pohjoisen luonteen, se on tosi hienoa, että se sitä leviää ja sitä aloittaa, että siinä on paljon. Ja itsekin siis kävin Suomökissä, niin sekin oli musta tosi makeeta, että siinä sen vähän piilopiiritin omistajaa, niin vähän sellainen trollas mua sitten, että sä mietit tässä jos et hypii oikein, niin kuolet sinne suohon, mutta sekin tavallaan voin ajatella, että siis tavallaan sekin mökki olisi ja oli mulle elämys kyllä, niin tuolle jollekin ulkkarille, niin tämä Tokion keskustassa niin on vähän erityyppinen. Ja vetäisi tuommoista tekemään tästä Jouko hyppi tästä yli tästä näin. Ja, tarinan kerrontaa. Tarinan kertomista ja aivan siis niitäkin katselin nyt tunturin silvat kyllä, niin on kyllä komeita. Joo, että siellä on tuli oikein tippa silmään siitä. Tämäkin oli ihan se. Joo, ja sitten tämmöinen Lapin eksotiikka ja taijat ja sitten näitä mitä sitten siellä on, niin siis ei se ole siis semmoista niiden tuulen hattu hommaa, eikä siinäkään mitään pahaa. Että on siis paljon nimenomaan luontoläheisyys, niin siinä on vaan jotain suomalaista. Se on juuri näin, ja sitten tarinan kerrontaa, kun vielä jatketaan ja syvennetään, niin siitä tulee hyvä. Ja yksi asia, mikä nyt kuuluu tähän vahvasti on, että mitä ehkä ei aina mietitä Suomessa, että kyllähän tämä NATO-jäsenyys ja koko tämä puoli ulkomaalta katsottuna, mulla on kohtuu lähellä kumminkin itänaapuria, joka tuolla nyt sitten riehuu, niin me ei ehkä itse aina ymmärretä, miten iso ja haastava asia se on ollut vaikka ulkomaalaisturismin osalta. Nyt on osa Naton kokonaisuutta ja varsinkin Pohjoismaiden yhteistyö ja kaikki muutkin tämmöiset puolustusyhteistyöt, niin ne on ollut valtava merkitys kyllä sitten tähän, siis kaikkea totta kai meidän kiinteistöomistukseen ja muuhun, mutta vaikka nyt turismiin ja siihen Lapin turismiin. Niin hieno asia. Joo. Ehkä tähän sitten vielä loppuun, ennen kuin siirrytään siihen maailmanmestarin tapahtumiin siellä levillä, niin nyt kun mä oon oppinut suhun tutustua myös tämän hallitustyöskentelyn kanssa, käytetään suomalaista appia Contract Zenia, joka mä oon lämmennyt sille, se on hyvä appi, niin hallitustyöskentelyyn, niin ehkä muutama sana tuosta tavallaan omista ja hallitusjohtoa. Et ensinnäkin siis muuten näin julkinen kehu Robe Hagbergille, että aivan ensiluokkainen toimari siinä, että se on tietysti varmaan se ensimmäinen asia, että hallitushan ei ole minkään arvon ilman erinomaista toimaria. Mutta miten sä näet sen OHJ-kolmion? Joo, tämä on mielenkiintoinen kokonaisuus niin siinä mielessä, että aika paljon on tiettyjä asioita, mitkä voidaan teorian kautta jo kertoa, että näin sen pitäisi olla, mutta aika paljon siinä on sitten sitä dynamiikkaa ja
liiketoimintaan liittyvää niin kuin kokonaisuutta, mutta jos nyt puhutaan niin kuin omistajista, niin kyllähän siellä niin kuin, että ymmärretään omistajien vastuu, se on yksi asia, ja omistajan vastuun kuuluu, että tehdään omistajastrategia, ja ei vain tehdä, vaan myös kommunikoidaan se. Ja sieltähän niin kuin hyvin pitkälle lähtee, ja se strategia ei tarvitse olla siis mikään 100-sivuinen opus, vaan siihen liittyy yksi A4 statementti, mutta että se on niin kuin yhdessä omistajien kanssa päätetty, että mitä omistaa ja miten ja mihin halutaan mennä ja vähän ehkä arvomaailmaa ja muuta. Koska sen jälkeen sillä niin kuin, hallituksella on huomattavasti helpompi sitten toimia. No, ennen kuin se hallitus toimii, niin se pitää niin kuin sitten se porukka valita. Ja sehän on myös omistajien ja yhtiökokousten, osakeyhtiössä, niin yhtiökokousten niin kuin päätös. Ja tästä tulee nyt se, että mikä se siellä, niin kuin, onko se kasvustrategia, onko se joku muun tyyppinen teknologiaan liittyvä startuppi vai mikä se onkaan, niin siellä se niin kuin päätös tehdään. Ja sitten siihen valitaan nyt sitten se oikein tiimi. Ja itse vahvasti kannustan aina, että ne on niin kuin määräaikaisia. Jos strategia on 3 vuotta tai 5 vuotta, niin siihen pääsääntöisesti haetaan sitten se niin kuin tiimi. Ja sitten sitä kompetenssialuetta vähän erityyppisesti. Toki diversiteettiä pitää olla yhtä lailla, että tiimi toimii, mutta kyllä mä sen niin kuin kompetenssin kautta lähtisin niin kuin rakentaa sitä. Ja sitten sen jälkeen niin sit pyritään matchaamaan se niin kuin johdon totta kai toimari, tärkein ehkä rekry, mitä siinä voi niin kuin hallitus tai tekeekin. Ja siinä aika usein sitten niin kuin myös itse mukaan lukien, niin ollaan epäonnistuttu siinä. Mutta mainitsit nyt Fredman Groupin ja sitten Hagbergin Roopen, mikä 2018 päätettiin. Itse olen toimitusjohtaja siihen asti ja tuo elämäni paras päätös, minkä olen tehnyt, että saatiin siihen niin kuin ammattijohtaja ja kohtuu pitkältä on kohtuu hyvä polku tallattu, mutta ja siihen liittyy nyt sitten, että on niin kuin siihen sitten yhtiön strategiaan liittyvää niin kuin kompetenssia. Kukaan ei osaa kaikkea, mutta sittenhän se toimarin rakentaa semmoisen tiimin siihen, että niin kuin se kokonaisuus on sitten niin kuin keskivertoa parempi tai ainakin tavoite. Joo, ja onhan se vaan niin kuin pirun ahkera kaveri, se Roope, siis sekin on niin kuin tästä kellotaajuudesta, että niin kuin tavallaan, että jos on semmoinen toimari, joka tekee mitä sovitaan ja tekee aika paljon, niin se on vaan niin kuin ihana asia. Että sitten on semmoisiakin, jotka ei aina näin ole, niin semmoista varmaan pitäisi vaihtaa. Ehdottomasti, ja siis sehän on niin kuin kumminkin viittaa tässä suhun, että säkin teet hienoa työtä, että pääsit kuitenkin siis brändäyksen ja isoja muutoksia teet siinä niin kuin kyllä omanakin aikana. Kyllä, joo, mutta silti se on ollut elämäni viisain pääsessä. Mutta joo, ehdottomasti se kellotaajuus on tosi tärkeä, että pitää toimittaa, mutta sitten siinä tulee se vaikeus, että sun pitää myös sitten pystyä niin kuin kehittämään ja siinä juostessa vielä niin kuin miettiä asioita vähän suuntaa ja muuta. Ja se onkin sitten aika vaikea niin kuin yhtälö. Totta kai se on yhteispeli sitten hallitusjohto, niin kuin kuvio ja aikaa, ajoin katsotaan strategiaa, mennäänkö oikeaan suuntaan, mutta siitä huolimatta niin se on niin kuin ristiriitainen, koska varsinkin tuotannollisissa yhtiöissä, niin sähän yrität optimoida sitä sun linjoja ja logistiikkaa, ja kaikki häiriöt on aina pahasta. No sitten tulee joku hallituskerta, nyt me vähän muutetaan tätä suuntaa, niin se on niin kuin katastrofi. Niin. Ja sitten sun pitää se niin kuin kombinaatio pystyä silti elää siinä. Niin, ehkä vielä heitetään yksi sitten, että tällainen vähän kierrepallo, sä oot melko uusi sijoittaja ja hallituksen, onko se puheenjohtaja tässä Green Planet Astronautissa, niin jos mä heitän vähän haasteen, että kerros nyt miltä näin niin kuin alkumetreillä tuntuu tuon firman kasvattaminen ja kerros mitä tämä tekee, tämä Green Planet Astronauts. Onko tämä joku NASAn satelliittitoimittaja? Ei se kuulostaa Space Squad, siellä on myös, mutta äärimmäisen hieno siis kasvuyritys, toki startuppi, mutta mä lukisin, että nuori kasvuyhtiö ja se siinä kiehtoo, eli tekee kasvispohjaisia lastenruokia ja ihan uutena brändinä, uutena tulijana siihen kategoriaan ja pystynyt tällä hetkellä haastamaan jo nämä niin kuin maailman mammutit. Että jotain oikein siellä niin kuin tehdään myös, on tehty ennen minua, joka on niin kuin hyvä asia tietenkin. Mutta sitten tämä perinteinen loistava tiimi, niin kuin koko tiimi, founderit kaikki, niin kellotaajuus on
äärimmäisen kova siellä, niin kuin pitääkin tämän tyyppissä olla, että se on yksi asia, mutta sitten mitä itse pystyy tai ainakin pyrin tuomaan on sitten sen, niin kuin sen kasvun ja skaalaamisen ja varsinkin tämmöisen niin kuin retail-kuviossa, niin se ei ole todellakaan niin kuin helppoa, mutta tällä hetkellä kaikissa kaupoissa, kaikissa suurissa päivittäistavarakaupoissa, mitä Suomesta löytyy, ja siellä on se kansainvälinen kulma vielä tulossa, mutta sitten ehkä toinen niin kuin todella iso haaste, että nyt toi niin kuin kasvispohjainen lastenruoka ja niin siinä totta kai laajennetaan sitäkin kategoriaa, mutta tämä snacking, eli tämmöinen välipalaistuminen koko, niin siihen tämä maailma menee, eli tulee 80. Joo, mutta myös siis nuorille ja sitten aikuisillekin. Ja tämä on ihan uusi kategoria, mitä ollaan niin kuin tunnistettu ja se on rakentumassa myös Suomen markkinoille ja maailmalla. Ja yhdessä kaupan kanssa tätä nyt pyöritellään, että mitä jos me saataisiin vähän lisää hyllyjä sinne, missä olisi tämmöinen niin kuin terveelliset välipalat. Kyse on niin kuin tämän tyyppiset. Totta kai heti kun miettii snäkkäilyä, niin siinä on niin kuin sipsit ja muut. Se on yksi huono tie, mutta nyt ja sitten proteiinipatukat ja nämä proteiinityyppiset tuli aika vahvasti, mutta nyt tämä kategoria oikeasti kasvaa ja sitten pyritään siihen tuomaan nyt sitten myös. Joo, täytyy tunnustaa, mäkin joskus tyttären purskeita tykkää syödä, että voisi kyllä laajentuakin sitä miehinkin. Ei kun ehdottomasti, ja aika moni, vaikka ei ole varsinkin pienten lasten vanhemmat, niin ne tietää varsin hyvin, koska se on, ja siinä on se convenience, eli se on helppoa, nopeata, ja sitten kun se olisi vielä terveellistä, niin se on aika hyvä yhtälö, ja toki vielä siinä on sitten tämä niin kuin sustainability-kulma, että kasvispohjaiset, ja toinen, mikä kiinnostaa siinä Green Planet Astronautsissa on niin kuin siinä on, niin kuin tiedetään, suomalaiset on allergioita todella paljon, ja vaikka pähkinäallergia, niin siellä HUSin kanssa nyt testataan tällä hetkellä, että kun altistetaan niin kuin heti pienestä pitäen vaikka pähkinälle, niin sulla ei välttämättä tule sitä allergiaa. Ja tämä on mielenkiintoinen myös tämmöinen terveysnäkövinkkeli tässä koko liiketoiminta kokonaisuudessa. Saa sinne sen protskunkin mukaan. Kyllä, joo. Mutta joo, haastava toimiala kokonaisuudessaan, kun tiedetään ruokastartupit, mutta tosi äärimmäisen mielenkiintoinen. Joo, ja tässä että siis voi olla, että tämä mahdollisuus meni jo, mutta on niin kuin pätevä CFO lähdös pois, niin ainakin tätä kuvattaessa niin kuin vielä voi ehkä sunkin kautta Peter Fredmanin vaan yhteyttä, niin jos olet pätevä CFO-kasvuyhtiö. Kyllä, ja Mille Westerling on siellä. Toinen toimari founderi. Niin saa laittaa kyllä, niin mielenkiintoinen keissi. Hyvä, no nyt sitten mä jo tiisannut tätä Formulan maailmanmestaria, mä ehdotan, että menen tuonne sisäpiirin puolelle, kun oot jo tänne saakka katsonut tai kuunnellut, niin laittakaa kanava tilaukseen ja suosikaa tosiaan suomalaista ja tätä mainittuja bisneksiä, että se on kaikki kotiin päin. Mutta ehdotan, että mennään Petter tuonne sisäpiirin puolelle. Kiitoksia vierailusta. Kiitos paljon.